Holmes, for heaven's sake, whatever's going on? Oh, hello, Watson. You're early. Did you kill all of your patients? What? Holmes, where have all these wretched bees come from? I increased the temperature of the room so as to prevent them from hibernating. I needed to take a sample of honey. But it worked, Watson. We will have honey all year round. Ridiculous and dangerous. They're domestic bees, Excentrinen Apis tuo mellifera, such Oh. industrious workers. Anyway, Watson, I am sorry, but I must leave you. I'm in rather a hurry. You have a new case? Yes, but nothing as thrilling as this experiment. A theft of plants at the Royal Botanic Gardens in Kew. I'm helping a minister who's an old friend of mine. You can join me if you like. Well, I'll admit that I'd far rather accompany you than remain alone here with these workers of yours. Besides, you'll need a helping hand with the flowers you're intending to bring back. Watson, Yeah. however did you guess? For the great Sherlock Holmes to bother with the theft of plants. Come on, admit that you're planning to spoil your little bees with some rare pollens. Since when did I become so transparent? Let us go. Vai niin. Uusi tehtävä varmaan. Vielä keissi. Stolen plants behind on meillä keissi. Pom, pom, pom. Well, Holmes, here we are at the Royal Botanic Gardens. There's no doubt that this place is beautiful. But are you really intent on investigating the theft of the plants? Yes, Yes. of course. What are we doing, Holmes? Let us find someone who could help us. Siinä tuli supesti. Huh? Don't touch anything else, is that clear? Just go and get a bucket of fertilizer. And without turning it over this time. Good day to you, gentlemen. How may I help you? If you are here for a visit, please do come back on Sunday. I am afraid that it cannot wait. My name is Sherlock Holmes. And Kutila. this is my friend and colleague, Sivutuvan puolella Dr. Watson. kanava. We are investigating the theft of plants that took place here 5 days ago. A remarkable collection, I believe. Katsoo striimiä, kun se So sieltä you're the one in YouTubella. charge, eh? A small favor for a friend. Now, to whom do I have the pleasure of speaking? I am Martin Hamish. I am the Deputy Director of Kew Gardens. And that fellow yonder is Albert. He works here. I am delighted to meet you. What can you tell us Jotenkin tuli- about the plants? They Tää were oli rare sateenvarjon and mieleen tästä exceptional plants. puutarhan We presented them kohdista. at our last exhibition. We haven't removed Siinä the ollut stand Kew yet. Gardens. It is still in Ei the sitä large ollut, mutta glasshouse. muita oli puutarhan We only jaksossa. learned of Ja, their mutta disappearance the jotenkin evening tuttu after nimi. the exhibition. Paskaa And löydetty, nobody josta saw on paljon. anything. No doors were forced? No, but I would imagine that for a thief it would be fairly easy to gain entry, for there are no guards here. Well, if you don't mind, we will take a look. Now, you say that it is in the large glass house. Yes, the one just behind me. Just a second, since Albert has nothing else to do. Albert, show these gentlemen where the exhibition was held. How many Kyllä people tää work non-ipo. here? Only myself, but occasionally two No. students, Albert, whom you have met, Onko se, and Miss White. se on netje? Aika jaa. Here it is. This is the place where the On se stolen silti plants vähän were tällaista exhibited. paisaa. Thank you. Is there something the matter? Yes, there is. All right, the plants were valuable and rare, but it seems to me that the tragedy that took place here only 2 days ago has been entirely forgotten already. What tragedy are you referring to? The director of Kew Gardens, Mr. Montague Dunn, he died here just 2 days ago. We're very Laskari sorry. We were not nauhassa. aware. The two of you were good friends? Katso. No niinpähän. He was my father. Oh dear. Our condolences. We should not be troubling you. Please do excuse us for the intrusion. You say that he died here, in the large glass house. Holmes? Yes, just here, near the door to the colonial collection. He suffered a heart attack, just like that, so suddenly. It was terrible.
Se on ollut Excuse allerginen me, gentlemen, mehiläisiin. but I cannot remain here. Näin niitä If you tuolla need me, on. I'll be in the En reserve. tiedä. That's the room next to the front of the large greenhouse. Of course. Kyllä we se varmaan jonkinlaisia understand. ättimöntiäisiä, mönkiäisiä. Musiikkia. Tämä on tämmönen eksoottinen puutarhamusiikki. Koska kaikessa meillä on musiikkia. Do not touch. Ah, these balloons. Ehkä olisi pitänyt katsoa, mitä se kuunteli se. Ja kertoi se äijän Leerus äsken. What should we do next, Holmes? Peruta vielä vähän. Peruta vielä vähän. According to Albert, this is where his father, Montague Dunn, was found dead. Silmää. The traces are thinner in some places. These boot marks are fresh. It appears as though Boot marks someone was are made dragging their for feet. walking. The footprints reveal that someone staggered here. These boot marks are made from walking. Niin. These boot marks. Osaan laulaa heti Fragments of a loppuun. flower pot. It fell down here. Siivoa niiden jälkiä. Soil. It should have come from a flower pot. The soil on the side of this flower shelf is the same as that on the ground. Sitten on toi ovi. The door was smashed at shoulder height. Ah, This door handle is new. It was recently changed. tuolla vielä toisaalta. The esconson was breached. Se Mikä on on sitä? vaan tullut vauhdilla sisään. The door was forced from the inside of the colonial collection room. The handle was changed Sconst ei afterwards. kyllä ollut mitenkään I tuttu sana. think we need to inspect the colonial collection. Blood. Jätetään löytämään. Tuolla on kukkirukki. This pot was broken fairly recently. A flower pot recently fell down from these shelves and was misplaced. Hieno. Oletko on kyllä poikki? Eikä ollut. What should we do next, Holmes? According to this, they have light and moisture control in some parts of the building. Laitettiin ajastimeen. Laitaan. According to this, they have light and moisture control in some parts. Siellä on aika isoja vaihteluja tuosta What Dry Tropicsin Täällä on kaktusmaailma. on, mutta siellä on ollut aika iso kosteuspiikki jossain vaiheessa. Niin se ei tarkemmin tutkinut sitä. These flower pots are beautiful. Miss Emilia They are- Potts. Mitä se oli sanomassa? Tiedä kun painaa vahingossa. The symbol is not from Kew Gardens. Mikä se toinen on jotakin ja Miss Emilia Potts. Kuinka paljon turhaa tietoa minun päässäni onkaan. Mä olin ihan varma, että tossa hyllyssä on jotain kurkittavaa. Times. Dry Tropics. Se musiikki loppu. Tulit kato pois sieltä trooppiselta vielä. Kato mennäänkö aika musiikki takaisin menee takaisin. Ei ala.
Äkkiä voisin tykätä tuosta taustamusiikista. Jotain soittaa. On se musiikki. There is a smell of burning. Can we go there? Yes. We can pop. Täällä on, minkä se äskeisesti ei Täällä on ole eri Symbol is symboli. not from Kew Gardens. Säkään ei ollut Keygardenista. The remains of a picture frame. Door handle. Door No niin. handle? Why would anyone throw such a thing in the fire? The door handle to the Colonial Collection and that of the No, fireplace koko pu- are ei kun made of siis the ovi. same material. Ei kun ei se ovi ole, eikö se oli vaihtunut se A broom handle was half burned. ovi ollut pois. Pala. Gas mask. A protective Uh-huh. mask. Onko sielläkin se symboli? Someone set it alight, but it did not burn. Vielä jotakin kuin tossa. The plants were set alight fairly recently. Some have not completely burned. Mysterious. What should we do next, Holmes? Niin sä tulit pois sieltä. Mä nyt kiertänyt aluetta tästä mukaan kuinka tullut vastaan. Niin siis kato, sä tulit Totta. täältä. Tän. Water lily greenhouse. Tuolla se oli kuollut. Dry Ton sä tropics. avasit. Sitten mentiin tästä täältä näin. You are here. Ventilation system. Seed house. Nursery. Director's office, cloakroom, and laboratory. Palm house. Colonial collection. No, vihreä, ei kun keltaisen valkoisena, mutta tuskin täällä A enempää. map of Kew Oli. Gardens. Tää ei varmaan ole silleen point of interest enempää. Reserve. Oli siellä yksi paikka. Tonne tuskin pääsee, mutta tänne. Onks tää nyt se... Object of interest. Se on vaan toi ventilation system. Mutta tuossa on seed house on toi. Ei kun ventilation, joo kyllä. Object of interest. Se tuli kerran ulos sieltä jo, ettei siinä varmaan... Niin siis toi on vaan jotain, että siinä tyyli joku antaa sulle lisätietoa tai sit siihen tulee joku... Että se on tavallaan niinku, että tätä tarvitaan vielä myöhemmin. Sä et vielä tiedä, että pitää, Niin. mitä sun pitää tehdä sillä. Vähän niin kuin se köysi ja koukut. Niin. Mä pesin tuossa, kyllä. A ventilation system. It should regulate the temperature of the staff buildings. Ja sitten tuli Object of Interest. Mä luulen, että... Tai siis saathan sä käydä tämän koko systeemin läpi, mutta mä ehkä sinuna menisin siihen huoneeseen, mihin meidän piti mennä. Minkä huoneeseen käski mennä? Sen Colonial Gardensiin. Tykkään lähemmän kuin sillä kun löytää asioita. Se, minkä ovella me käytiin katsomassa, että ovi on punainen. Koska ei varmaan pääse läpi. Pääsikö? Ei siitä taida päästä, kun siinä noita käyttää shea.
locked. Seed house. Ani vatsa nyt juostaa. Tässä välillä ei ole. No sä käskit mennä sinne. Nyt ei löytiin mitä tekään sinne, mutta... Tiedätkö se uudestaan? Koti on. Tänne päin mun mielestä se... Tässä on toi äijä taas. Niin sit se on tuolla. Can I help you, gentlemen? Tikkaa teet sä työskennellä. Etkö oo käynyt kurssia? Sillä oli se... Niin se on se laaste. Veikkaan, että se on käsissä. Clean hands tollasella puutarhurilla on. Do you work here? Yes, but part-time only. For I'm also studying botany at the University of London. You're following in your father's footsteps, then that is commendable. A lot of botany is not my strongest suit. There are people who say that I could be a good manager. Nyt meni ohi koko dialogi. We shall see you again soon. No mut se on siellä dialogi-infossa, haluat katsoa. Colonial Connection. Toi. En mä sitä halua. Moi Mika. Moro. Mä sanoin, että mennään sinne Colonial Collectionin ensin. Mennään. Mut hetkonen, tossa oli... Joo. Farmhouse. Missä se Colonial Connection löytyy? Onko se tarkka? Oho. Täällähän on kaikki. Nyt onko taas musiikki? Tuli. Hetkonen, ootko sä nyt oikeassa talossa? Mä tiedän, mutta eiköhän täältä kuule pyöritä. Pyöritään, yhdetään. According to this, they have light and moisture control in some parts of the building. Mutta koko ajan ollut valoja. Water lily greenhouse. Se on ollut se. Tossa on varmaan taas. According to this, they have light and moisture. Nyt mä oon täällä alkuperäisessä paikassa. Joo. Mutta tää mua hämmentää, koska mun mielestä niinku tästä huoneestakin pitäisi tulla. Tai siis siinä tehtävän listassa on niinku tän huoneen tsekkailu. Toi niinku examine the place where Montague Dune met his death. Niin sehän on tää huone. Ja se on vielä tuolla, vaikka me ollaan... Mä olen löytänyt kaikkia. Ihan mennään pallot tässä. Warning. Ei, siinä oli examine. The plants were here. All of them was stolen. Ei ne ole hyllyjä eikä semmosia... Onko se peitetty jotain sinne? Ei. Ei kun ne on hyllyjä. Karnivorus, lihansyöjäkasvi. Voi olla. Hyvinkin voi olla. En tunnistanut yhtään tälleen nopeasti, mutta... Se ei riitä vielä tutkimiseksi tästä. These trees with their roots in water must originate from Louisiana. Ah, yes, the bayou. I remember our visit in the case of the Awakened. Okei. Yksi tää... No kun se Colonial Collection oli sit niinku eritsään. What should we do next, Holmes? Sanoppa sinä. This sign is broken. Something heavy was dropped upon it. Someone fell violently against Meinasin the just sanoa, sign, että niinku and they were injured in the clash.
Most likely a head wound. All the clues around here are quite suspicious. I need my imagination to make sense of it all. No niin. Täällä on muuten... Nyt pitää järjestää tää. Niin sun pitää pistää noin jotakin järjestykseen, kun tuolla on nyt 1. Ja sun pitäisi saada se 1 sinne niinku... Varmaan siihen, että se ensin on tullut ovesta. Se voi näin mennä kyllä. Miksei? Tai siis niinku... Eikö se tossa järjestyksessä just näin? Vähän turha helppo toi. No oli vähän. This reconstruction reveals a disturbing fact. Montague Dunn damaged the door of the Colonial Collection Room. He was in a panic, or the door was locked. Was it an accident, or a murder then, I wonder? Murder. I think we need to inspect the Colonial Collection Room. Search Archive. Runnut, se on joku luumu. Just sano sulle, että mitä sä tehdään seuraavaksi. Niin, mut meillä on vielä etsimättä toi Colonial Collection. Sä sanoit, että meidän varmaan pitäisi mennä Colonial Collection. Niin, joo. Mä ajattelin, että ei. Tästä ei oikein vielä saa. Ei, väärä nappi. Painaa toi V. Very strange. Half of the Colonial Collection is absent. Ai, se on joku näin pieni paikka. The smell is strong. It is a detergent. Pesuaine. These windows were perfectly cleaned. Tää jostain kukkaruukusta. Oh. A fragment of marble, most likely chipped from a statue or sculpture. This broken fragment was the result of a heavy blow. Part of this greenhouse was Siellä on emptied kalotettu and jotain thoroughly otsikkoa cleaned. tai takaraavikkoa jo. Se olikin... Toi ei kyllä. Voiko se liittyy? Periaatteessa jos olisi ollut jemmassa tuolla. Kyllä se oli. Se oli kiinni. Pääseekö sä tilasta pois? Ei. Tää on umpinainen tila, täältä ei pääse. Samat taulut tossa kuin tuolla. Lazy. Tossa on toi... Australia. Oh. These plants come from all the territories of the British Tuo on maailman Empire. suurin kukka. Mä ajattelin, onko tää se mikä haisee? Oh, tuo on just se. Ja sitten tämmönen jumalaton vulva. Kikkeli pystyssä, ei kun mikä. Niin. Onko toi se ruumiskukka tää toinen? On siis se, joka haisee ihan hirveelle. Se on maailman suurin kukka. Niin, mä ajattelin, että puhut samasta puskasta. Ei vaan tosta. On eri pusikoita. According to this, they have light Meneekö toi and nyt? moisture control in some parts of the building. Ne. Onkohan ne jotain merkityset klikkailee, ne on kaikki samasta tekstistä ollut. En tiedä. Katso juttele sen poitsunkaan. Missähän se oli? Se oli tolla puolella.
vasemmin. Aula. Excuse me, but I have to tidy up this room. Eikä halunnut peukalla sun kanssa. Ja miksi sä kopsuttele sen kanssa? Mutta Sillä se on jotain. mä käsitin vaan kopsu tekemässä. Voidaan autotupsulla mennä. Se voi muuten olla, että pitää tutkia sitten autotupsujuttuja tuolla Skotlannin, eiku tuolla kämpillä. Niin Sekin. tulee halvemmaksi, joka maksaa vossikkaa monen. Mä luulen, että näillä matkoilla mitä on, niin I asked Inspector Lestrade to take Montague Dunn's body to Scotland Yard. Sherlockin on kuukausipalvelu. Mr. Holmes? Hello, hello, hello. Joo, tossa on. Mä haluan avata sitä ovea. First of all, Examine let's the body. carry out an external examination. There is an injury to the skull, most probably caused by the fall in the water lily greenhouse. The air from the lungs carries a faint floral aroma. Se syön jotain hummaa vaan. Silmät. The vessels and the pupil of the eye appear quite normal. Ehkä ei sit, jos kerran silmät oli normaalit. No redness, stings or bruises. Aika iso peukalo verrattuna noihin niinku pikkuritteihin. Nothing suspicious here. There are no suspicious marks upon the chest. Let us finish our external examination, so that we can proceed with the autopsy. Now, let us examine the internal organs. Mä oon tullut nyt ruuville tyyny, kun The heart's blood vessels show no pathological signs. The heart tissue shows no visible pathological signs. The lungs are congested and edematous. mikä diimedys. Niin. Oho! Se oli The tissue on the inferior lobe of the right lung is damaged, most probably caused by toxins from an unknown plant. Mä vähän The liver häiritsee nää is enlarged. slurpsit äänet. It would seem that he was suffering from an Niin mä alcohol katsotaan, onko addiction. maksaa oikeesti noin iso. The liver tissue is brown. There are no visible pathological signs. Perna, joku maksa, joku maha. The stomach tissues show no visible pathological signs. There is a small amount of content. It appears that he breakfasted lightly, only a short while before his death. Se kiinni. My suspicions have been substantiated. Montague Dunn, the director of Kew Gardens, died from poisoning, plant poisoning to be more exact. You mean Yes, it is murder. we should inform Lestrade? Yes, but do remember, Watson, that I discovered the murder. The challenge is mine. The challenge, Holmes? We need to locate that deadly plant. Such a perfect murder appeals to me. Murder of any kind appeals to you. Is that all we need to do? No, we also have the people working at Kew Gardens. Martin Hamish and the son of the victim, Albert Dunn. And also Miss White, of whom we spoke with Mr. Hamish. Should we bring them all here for interrogation? No, a few innocuous questions at Kew will suffice, as well as a discreet delve into their personal affairs. Yes, Watson, it is time now to open the doors. Even those in the staff building? I suppose that is necessary. We should also be concerned with the victim himself. After all, we don't know very much about Montague Dunn. You're enjoying this already, aren't you? More than a little.